Paten ja Raimon Miksauspalvelu. Paten ja Raimon Miksauspalvelu. Miksaa. Paten ja Raimon Miksauspalvelu. Paten ja Raimon Miksauspalvelu. Miksaa. Kuinka voi palvella? No, mitä tää tiikeri tekee mun takapihalla? En tiedä. No, mitä te sitten osaatte tehdä? Miksata! Paten ja Raimon Miksauspalvelu. Paten ja Raimon Miksauspalvelu. Miksaa. Paten ja Raimon Miksauspalvelu. Paten ja Raimon Miksauspalvelu. Miksaa. Oh, my God.